Moikka kaikille! Mun nimi on Riina, Järvenpään liikuntapalveluista. Ja tervetuloa lyhyeseen pakarareisijumppaan. Nyt jos löytyy kotolta musiikkia, missä on semmonen oma hyvä lempibiitti, niin anna palaa. Tehdään meidän tää tunti ilman musiikkia, mutta ei käytetä myöskään sekkareita, vaan et ihan mun tahdilla mennä. Lähdetään lämmittelemään, niin sulla on hyvä olla matto, itse asiassa unohdin sanoa. Mutta lämmitellään niin, että tuo jalat ensin lantiosta vähän leveämpään haaraa ja lähdet tekemään kyykkyä ihan omaa tahtia. Vie sun pakaroita taakse. Kun sä nostat, niin aktivoit sun pakarat. Täällä lähdet tekemään peruspientä kyykkyä. Anna mennä. Tosiaan pidetään video lyhyenä. Sähän voit toistaa tämän videon vaikka uudestaan ja uudestaan. Tai sitten sä voit vaikka pysäyttää videon ja tehdä vähän pidempään näitä liikkeitä. Kavenna jalkoja pikkusen. Jatka samaa kyykkyä. Tarkista polvi-varvaslinjan eteenpäin. Lähde täältä tekemään loitonnusta samaan aikaan kuin nostat. Eli kyykkää, loitonna jalka takaviistoon. Eli ei suoraan taakse eikä sivulle. Keskivartalossa vahva pito, hallinta koko ajan. Anna mennä vaan. Saadaan vähän semmoista pakarajumppaa sinne. Nämä on oikein kivoja liikkeitä. Viimeiset kerrat. Seuraavan kerran jätä sun toinen jalka. Pumppaa sinne takaviistoon. Tee vähän joustoa, tunne pakarassa siellä. Voit myöskin käyttää jalan lattiassa. Tai koko aika. Pientä joustoa. Ootko laskenut monta kotea? Ei huolta, en minäkään. Toivottavasti tulee edes suurin piirtein samaa määrää. Musiikki antaisi tässä erittäin hyvät luvut. Nyt pitää mielikuvituksella laulaa. Sitten vaihda toinen. Joustat vaan. Anna mennä. Kyllä se alkaa siellä pakarassa nyt meinaa jo kivasti tuntumaan. Heti sieltä viimeiset jo alkaa kivasti nappaa. Vähän tasapainoakin joutuu tekemään. Hyvä ja seis. Lähde tekemään askel kyykkyä taaksepäin. Taaksepäin sun turvallisempaa sun polven vuoksi. Eli sieltä lantionlevyisestä haarasta. Astu vuorojalka taakse. Ja kunnolla sun etumaisen jalan kantapää paina lattiaan kiinni, niin se aktivoi sen takareiden ja pakaran sieltä voimakkaammin. Anna mennä vaan. Tästä on rupeaa kuuma. Nyt sitä musiikkia vaan kaipaa sen takia, että voisi oman hengästymisen peittää sillä. Anna mennä. Ja ihan turha ajatella, että pidä mitään taukoja tässä. Meidän on nyt jumpataan lyhyt, tiukka treeni. Jos tarvit tauon, niin ehdottomasti pidä taukoa. Tee samalla puolella 8 kertaa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ja vaihda toinen puoli. 8, 7, 6, 5, selkä suorana, 4, katse vaikka tänne päin, 3, 2, 1, tee vielä toinen puoli, nyt täällä, jos tuntuu olemaan raskaalla, niin jää tänne, tai sitten nosta edelleen, 4, 5, 6, 7, 8, toinen puoli, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hyvä. Ravista hetki. Ja täältä hei, vie oikea jalka ristiin. Käännä vasemman polven vähän ulospäin. Kyykkää 1, 2. Tunne, kun painon etujalalla. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja vaihdat toistepäin. Nyt nopeat vaihdot pois.
anna aikaa. Yksi, kaksi, anna mennä. Kolme, neljä, viis, kuus, seitsemän, kahdeksan. Hyvä, ravista. Vielä kerran vaihda. Kyllä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, anna mennä, kuus, seitsemän ja kahdeksan, vaihda. Mä ajan tähän kahdeksaan musiikin takia. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, kuus, seitsemän ja kahdeksan. Hyvä, ravista. Ota matto. Matto täältä alle. Nosta sun toinen jalka ylöspäin. Lähde pumppaamaan ylöspäin niin, että jalka pohjaa suoraan kattoa kohti. Lantio suoraan alaspäin. Tunne pakarassa pumppausta. Anna mennä. Muutamat joustot vielä ja vaihda. Sama juttu, tarkistat lantio lähde kääntymään. Vaan suoraan ylöspäin, vahva keskivartalo. Selkä ei notkistu liikaa. Anna mennä vaan. Mikä musiikki sulla on taustalla? Mulla soi päässä jotain ihan muita musiikkia kuin tuommoista. Ja vaihda vielä. Jousta vaan sinne ylöspäin. Ja vaihda vielä. Viimeisiä näin. Hyvä. Vuorotellen nosta sivulle. Kun on vanha klassikko. Koiranpissiliike. Anna mennä. Kunnon nosto. Sivulle. Jos tuntuu kyynel käsissä, ranteissa, tuu kyynel nojaa. Nyt sama puoli jatkaa. Kahdeksan, seitsemän, kuusi, viisi, anna mennä. Neljä, kolme, kaksi ja vaihda. Kahdeksan, seitsemän, kuusi, viisi, neljä, kolme, kaksi, vaihda vielä, kasi, seitsemän, kuusi, viisi, neljä, kolme, kaksi ja vaihda, kerro vielä, yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän ja kahdeksan, käy selinmakuulle, vielä yksi juttu. Täältä selällään housujen korjaus menoksi, kantapäät lähelle pakaroita. Lähde nostaa ylös ja laskee alas. Purista pakaroilla kunnolla ylös, kantapäät lähellä sun pakaroita. Nosta vaan niin ylös, kun tuntuu hyvälle. Nyt ihan omaa tahtiin rauhassa. Nosta, irrota vuorojalka ja lasket. Että yhdellä jalalla ponnaat itses sinne ylös. Anna mennä. Viimeiset kerrat. Hyvä. Voit jatkaa, jos haluat, tai jättää tähän. Ota jalat syliin ja vähän keinuta ja rauhoita niitä pakaroita alaselkään. Hyvä. Salkulkaa siinä. Toivottavasti tuli vähän hiki pintaa. Toivottavasti tuntui. Ota joku lyhyt venyttely vielä tähän perään, jos haluat sieltä valikoimasta. Tässä kohtaa kiitos, että olet mukana. Toivottavasti nähdään taas pian. Moi!